yksi. Tiedättekö, kun on niin paljon kaikkia erilaisia voimaantumisen kokemuksia ihmisillä, joo, että minä olen niin voimaantunut jostakin asiasta. Niin mun mielestä ainoa todellinen voimaantuminen on se, kun kävelee, siis parkkihallissa autoille tarkoitettua luiskaa. Että sä meet niinku parkkihallin sisään kävellen, sitä niinku luiskaa pitkin. Se samanlainen efekti, kun sä meet kävellen drive-iniin. Joo, joo. Niin sulla on sellainen olo siinä kohtaa, että tää maailmankaikkeus ei mahda mulle mitään. Mä rikon tässä niin paljon normeja ja sääntöjä tällä yhdellä kertaa, kun mä kävelen tässä, niinku, missä normaalisti ihmiset kulkee autolla. Niin silleen niinku, ha! Look at me! Varsinkin sen niin drive-in niin käveliminen, niin se on jotenkin aivan silleen. Ja sitten jos sun takana on vielä muita niin autoja. Niin silleen, kattokaa mua. Joo. Siinä on just nimenomaan se, että kun mä muistan joku porilainen ystäväni sanoi siitä, kun sanoi, että mennään tuohon Mäkkärin luukulle kävelle. Kyllä. Niin, sitten oli, että hä? Että ei voi, että on vähän noloa. Tai että ei. Mä sanoin, että ne kattoo meitä kuin keisareita, kun mennään siihen. Siis se on niin kuin ultimaattinen voimannäyttö. Mä just tajusin, että niin kuin mikään muu ei saa mua niin paljon voimaantumaan, kun esimerkiksi parkkihallissa huomasin, että mistä vitusta tänne piti mennä sisään. Sitten on sillä, että ihan sama, mä kävelen tuota liuskaa pitkin. Kävelen liuskaa pitkin tosta noin. Sitten kaikki ne autot, jotka tulee sieltä vastaan, ne kattoo, että who is that brave man? Joo, kävelee. Kuka toi on toi urhean mies, joka kävelee vastavirtaan? Autoille tarkoitettua luiskaa pitkin. Nuorempana tuli harrastettua enemmän, kun meni johonkin parkkihalliin skeittailemaan, mutta nykyään vähän vähemmän. Mutta aina silloin, kun tällöin kun pitää kävellä, niin joo, siinä on vähän tommonen fiilis. Että se on siis hyvin harvinaista, mutta just se, että tämä ei ole niinku tavallaan, eihän se ole kiellettyä. Ei olekaan. Paitsi joissain on kyllä merkattu ihan suoraan, että ei saisi mennä kävelle eikä pyörällä. Esimerkiksi tiedän, että jossain Itiksessä on esimerkiksi sillä tavalla, kun menet, niin muistan, että siellä on ollut sellainen merkki. Mutta esimerkiksi jossain Porissa niin monta kertaa on saattanut silleen niin kuin olla, että no, mä pääsin nopeammin, kun mä menen tätä luiskaa tästä, enkä kierrä tuonne talon kulmalle ja sieltä hissillä ylös tai jotain muuta. Niin sitten sulla tulee ihan sellainen, että ihan oikeasti. Kaikki mahdolliset joogakurssit, tiedätkö, hiusten värjäys, jätin miehen muutin Balille. Kaikki nämä jää kakkoseksi siinä voimaantumisessa, mikä se olo on, kun sä oot silleen, että mulla on valtaa. Ja te ette maha mulle mitään. Mä oon tässä kävellen, tässä missä yhteiskunnan normit on ajatellut, että tässä olisi autoja. Ja mä oon tässä kävellen. Joku laittoi viestiä, että Kotkan meripäivillä Mäkkärin autokaistalla enemmän porukkaa kävellen kuin autolla. Joo. Aivan varmasti. Meneeköhän autoilijoilla hermot, kun sä oot yksi siinä 200 ihmisen välissä ja koko ajan pukkaa joku väli, jostain välistä joku siihen eteen. Ja kato Petteri, jotain mullekin Big Mac. Joo. Kovaa toimintaa. Mä kutsun tätä yökouluilmiöksi. Yökouluilmiö? Joo, sellainen, että sä oot paikassa niin kuin johonkin, tai sellaisessa paikassa, mikä on tavallaan tarkoitettu johonkin toiseen. Toi on hyvä teoria. Joo, kyllä. Koska mulla tulee aina tuolla siis, niin kuin just vaikka, että kävelee jotain parkkihallin liuskaa. Niin siinä on vähän sama fiilis kuin yökoulussa. Meillä ei ollut koulussa yökoulua ikinä. Joo. Mä en muista, oliko meilläkään, mutta mä kuulin, että joillakin kyllä Porissa oli järjestetty tämmöinen yökoulu. Ja sitten mä muistan, että joskus oli joku sellainenkin, että oli sellainen niin kuin iltakoulusysteemi ainakin. Kun periaatteessa niin kuin diskoissakin tuli se fiilis, jos oli vaikka ala-asteella disko ja sitten järkättiin illalla. Niin sieltä sä tulet niin kuin illalla sinne kouluun. Ja susta tuntuu, että hei, tässä on sama paikka, missä mä oon päivälläkin. Joo, huomenna aamulla mä tuun tänne ja täällä ei ole noita diskovaloja. Eikä voi lumpata ketään. Niin, siinä on semmoinen fiilis, että niin ja sitten vielä kaikille, että mä oon vaan sijainen täällä. Jee, tää on viimeinen kevät ennen kuin ne saa tietää. Sori, se oli syöttö lapaa suoraan, mutta oli miten oli, niin siis musta vaan niinku tuntui, että Oskon teoria siis pitää paikkaa. Tää samaa niinku kauttarantain liittyy just tää, että et niinku ei kielletty asia, mutta ei tunnu oikealta, niin kuin ollaan sanottu, poliisi tai pappi tupakoi. Joo. Tai lääkäri tupakoi. Joo. Tai niinku sillä, että sä tiedät, että ei tossa ole mitään niinku laitonta eikä väärää, mutta se tuntuu jotenkin väärältä. Mutta että jos Skoude on poliisipuku päällä röökillä. Joo, niin siinä on joku semmoinen. Siinä on sellainen. Sama juttu, että jos sä näkisit niinku lipareet kaulassa olevan papin just ennen niinku päivän sanaa vetämässä miilua siinä. Joo, sakastin portailla. Joo, ja vetää oikein vielä karva persettä sellaista ilman filtteriä. Kääritty jossain siellä hamehelmoissa. Ja nyppäsee vielä niinku etusormella tulirasa pois. Niin, ja siitä sit
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen. Tuleeko tuolta papilta suusta vähän savua? Joo, viimeiset savut siinä. Viimeiset siihen saarnatuoliin, niin ulos vielä. No niin, aloitellaan. Niin siinä on sellainen, niin kuin, että eihän sitä väärää, mutta se ei vaan tunnu niin kuin siltä. Ja ihan sama juttu siinä on, että tajusin, että just tällaisissa hetkissä, kun sä jotenkin menet jotain, jossain missä niinku oletetaan, että tässä pitäisi mennä vaikka auto ja sitten menet kävelemään, niin se tuntuu niinku hassulta. Joo, tai esimerkiksi kaupassa otat ne autokärryt ilman, että sulla on lapsi siellä kyydissä. Joo, been there, done that. Ihan vaan sillä, joskus sitä vaan haluaa piristää itseään. Jep. Joskus sitä haluaa vaan piristää. Se on kyllä ihan yksi törkeimmistä on se, että huomaa, että yhteiskunta ei ole jotenkin valmis siihen, että sä työnnät niitä lapsikärryjä, missä on tosiaan autoratti ilman sitä lasta, niin se yhteiskunta siihen ei ole vaan valmis. Ei vielä siitä lähellekään. Mitä helvettiä saa puhua. Se kurituksen tyyppi tulee koputtaa olkapäällä. Ensiksi kysyy tietenkin, että onko sulla lapsi hukassa? No, sitten, ei. Ollaan seurattu pidemmän aikaa, ei. Tulla ketään kyydissä. Ei. Mä oon yksin täällä. Ihan jakka. Näillä kärryillä. Täällä ollaan. Niin. Ja sitten sit hän sanoo kyllä, että no niin, ei muuta kuin sitten. Joo. Mennäänpä käymään takahuoneessa. Joo. Mä hakkaan sun ensin ja sit lähdet täältä pois. Mutta tossa joku laittoi myös, että opettaja kiroilee. Siinä on sama efekti. Mä en ole ihan hirveän monta kertaa kuullut koulussa, että opettaja olisi kiroillut. Mutta mä sanon, että se on outo efekti, kun mulla on esimerkiksi yksi oli yksi tämmöinen yläasteen opettaja, joka oli siis erittäin hyvä opettaja itselleni, ja hän opetti erittäin mielekästä ainetta itselleni, ja hän oli todella niinku pidetty. Joo. Siis kaikkien muu, mä en ollut niinku ainoa, joka huomasi. Hän oli hieno opetustyyli, ja jopa hän oli niinku ainoa sen niinku hetken mun elämässä, kun mulla oli pieni sen ajatus, että musta voisi tulla opettaja. Joo. Niin se on ollut niinku, katsonut häntä työssä. Joo, mutta sitten niinku sen jälkeen mä menin niinku lukioon näin kaikki paskat opettajat, olin silleen, niinku, että ei, se olikin vaan hetken huumaa. Niin sen kanssa on ollut välillä silleen niinku jännä fiilis, että me ollaan sitten nähty niinku aikuisina. Tai siis hän on tietysti tullut aikuinen silloinkin, mutta minä olen sitten kasvanut aikuiseksi. Ollaan nähty tuolla jossain niin kuin Porin, tiedätkö, kesäisellä terassilla jossain. Ja sitten niin kuin siinä silleen, että no ei, että ensinnäkin hän tulee eka sinne olo, että saadaanko me jutella? Niin, kyllä. Jotenkin saadaanko me jutella. Ja sit, saatko jutella sun oppilaille? Niin, joo, mutta sitten kun hänelle se on niin kuin sitten taas silleen, että no et sä ole mun oppilas. Sä ollut mun oppilas enää niin kuin 20 vuoteen. Että istu nyt alas siihen, miten menee, mitä kuuluu, mä oon nähnyt telkkarista tai jotain näin, ja sitten mä oon, että ei mitään, ja sitten jotenkin tuntuu hassua, että hän juo siinä olutta samalla, ja itse juo kans olutta, ja heitetään kaikenlaista läppää siinä, ja naurataan iso aina, ja sitten hän kaivaa pomitaskusta miilun vielä siihen, laittaa. Ja huulee vaan sitä, että is this happening, ja sitten vielä niin kuin siihen aikaan niin kuin tyyliin poltti itse, niin varmaan vielä kysyi siellä, että hei, et voi, tarjota. No totta kai mä voin tarjota, ja sitten ihan sellainen, mitä tässä tapahtuu? Sillä, että niinku, universumi, näetkö tämän? Miksi sä annat sillä, että siitä mä tiedän, että Jumala ei voi olla olemassa, koska noin hienoja asioita tapahtuu. Sitten siitä se tuli hänen kämpille ja joo. Jatkoille. Kyllä. Juotte. Sitten siinä. Sanoiko, kertokaa vaan poltettua viinaa. Teidän fanfiction loppuun saakka. Sammutte vierekkään hänen nahkaiselle ruskelle sohvalle ja sä heräät aamulla sieltä, että mitä tapahtuu. Hmm. Ja hän pitää mulle historia sulkeisia siinä. Joo, kyllä. Näyttää gladiaattorielokuvaa. Mm. Sitä hän teki aina silloin tällöin. Sitä ja sitten piti housuja ehkä vähän liian korkealla. Okay. En tiedä, onko laskenut tässä vuosien aikana, mutta silloin niin. Too high. Se on. Meillä oli yksi pappi Kemissä, joka teki vähän samaa hommaa. Hän piti housuja liian korkealla ja jutteli nuorille pojille. Ja näytti gladiaattoria kirkossa. Ihan klassikko. Lähtääkö nyt lähteä tuohon sakastiin kattavaa gladiaattoria? Sehän on tuttu iskurepla papille baarissa. Mitä teit itse? Ei, mä käytin lasta eilen lääkärissä ja siinäpä se sitten päivä ja ilta meni. Kaupassa käytiin sen jälkeen. Mä oon ikävään koukkuun tyttäreni ajanut. Heroiini. Mm. Ei ihan heroiini, mutta ei kaukana siitäkään. No. Nimittäin raaputusarvat. Ai. Se on sitten
Mä oon tehnyt hänestä rahapeliaddiktin kyllä, 2,5-vuotiaana. Tää on synkkää ja mua hävettää joka kerta kun mä siihen tilanteeseen joudun. Mä siis joskus menin, kun olin hänen kanssaan kaupassa ja hän sinne sitten jotain kiukutteli ja näin, että ei halua istua kärryissä. Ja oltiin sitten Prismassa ja mun piti käydä sitten siinä infotiskille ja hän sitten huomasi siinä semmosia värikkäitä arpoja. Niin sitten mä, että no saa tosta yhden. Että jos sä oot nyt hiljaa hetken. Sä ostit jumalauta. Mä ostin hänelle semmosen euro värikkää arva. Joo, ja sitä hän saa tehdä. Ja hän saatana sattui voittamaan siitä. Ai joo. 2 euroa. Joo. Niin mehän piti ostaa sitten 2 uutta sillä 2 eurolla. Nyt puhuu isä. Mitä? Nyt puhuu isä. Ei, siis, kun hän itse siis sanoi, lapsi, että hän haluaa, että... Lapsihan ei olisi tajunnut... Hän tajusi, että hän voitti 2 euroa. Lapsihan ei olisi tajunnut sitä, että hän on... Ei, lapsi, joka osaisi lukea, niin olisi tajunnut sitä, että hän voitti. Sä oot itse osannut, ui juma, se voitti. No nyt tässä kohtaa isi sanoo, että meidän on pakko tehdä sillä tavalla. No, sit me ostettiin taas 2 arpaa. Niin, ja niillä voitettiin taas. Ja sittenhän meidän piti ostaa taas arpa. Ja nyt tää on mennyt siihen pisteeseen, että omakotitalo on lähdössä alta. Tää on siinä pisteessä, omakotitalo on lähdössä alta. Tää on mennyt siihen pisteeseen, että aina kun mä käyn siinä infotiskillä ja hän näkee näitä arpoja, niin hän on silleen, että isä, osta mulle arpa. Tää on mennyt siihen pisteeseen. Ja mä en voi olla enää sanomatta, että en osta. Ja sit mä aina pahoittelen sille myyjälle, että anteeksi, mä oon nyt vähän huonoa. Siis kerro se sille myyjälle, että sä ostat kierteeseen sen. Tämä mun tyttären tässä ajanut pikkusen liian aikaisin, että tää on nyt on vähän perseessä. Siis kerro se sille vielä sille myyjälle, että sä ostat sen. No totta kai, kun se tyttö saa valita se arva siitä ja kaikkea ja näin. Ja... No voisi sanoa, että mä ostan itselleni ja sanot vaan, että, niinku, no, että antaa tytär valitsee. Voisin tietenkin sanoa, mutta eilen se myyjä tunnisti jo meidät, sanoi, että jaa, tulitteko arpaostoksille. Onneksi siitä ei nyt voittanut, nyt tavallaan nyt mä voin niinku lopettaa tämän jutun. Okay. Mä ajattelin, että se on niinku sillä, että tämä meni nyt siihen pisteeseen, mutta tyttäreni on kidnappattu. Velkoja pitää antaa vaikin. Mä haluaisinkin nyt lukea tästä, mille kameralle mä sanon tämän. Päivälehti. Mutta me emme neuvottele terroristien. Kidnappaajien kanssa. Kyllä. Niin, joo, mutta siis... Mutta tää on vähän ikävä. Mutta Ville, kai sä tiedät sen, että sulla on pieni peliriippuvuus. Mitä? Kai sä tiedät sen, että sulla on pieni peliriippuvuus. No pieni. Niin älä please tyttäreä sitä. En tietenkään. Sitä niinku, sitä mä oon vuosien aikana niin koittanut sua vähän silleen... Joo. Mä tiedän, että sulla joo, nyt ei oo semmoista joo. Niinku, semmoista, että sä et nyt ehkä omakotitalo lähti. Sä oot mun, niinku, älä ajaa tytärtä siihen. Okei. Okay. Siihen jamaan. Eli perunko mä ensi viikon perjantain kassureissu. No, olisi ehkä parempi. Mä oon monempien tililtä nostanut 50 ja lähdetään sijoittamaan. Olisi nyt parempi, että ette lähde kasinolle tyttären kanssa. Miette vaikka leikkipuistoon. No mennään leikkipuistoon sitten. Joo. Sitten sä näet, siellä on se karuselli, mikä pyörii. Hei, tehdäänkö silleen, että... Euroveto. Että isi pelaa euroa, sä pelaat euroa ja sitten tää on niinku, vähän niin kuin ruletti. Mihin kohtaan toi pyörä pysyy? Sitten sinne muut lapset istuu siinä karusellin kyydissä. Valitse tuolta joku lapsi. Joo, ja tämä myös hyvä, mitä joku sanoi, että ikinä en voi olla ostamatta. No kyllä vittu voit, et osta. Et 2-vuotiaalle tarvi antaa kaikkea periksi. Mä oon kyllä vähän samaa mieltä, että kyllä sä taisit vähän itsellesi ostaa ne arvot. No. Eteenpäin. Eteenpäin. No. Arvatkaa muuten mitä. No kerro. Mä nyt tsekkaan vielä, että tää on että on julkista tietoa. Ai tää Mika Parikalle tuli ripuli. No kai se, jos se lehdessä lukee, niin kai se on. Osko tykkäs tästä aika paljon, kun jos et ole seurannut siis erikoisjoukot TV-ohjelmaa, niin ja jos nyt olet joku sarjan suuri seuraaja, jotka olet uusinta jaksoa katsonut, niin spoiler alert, joo, spoiler alert, Mutta Mika Parikka, ystävämme ja kollegamme Yleäksi aamupuolelta, niin hänhän sieltä siis oli mukana, mutta tipahti sieltä sitten pois. Ja oli nyt neljäs tyyppi, joka sitten lähti veksi. Mä en tiedä, missä yhteydessä Mika oli siis tippunut muuta, kun mä oon nähnyt ainoastaan sen hänen päivityksensä tästä. Joo, mäkin kävin tänään lukemassa sen. Tästä aiheesta. Ohjelma. Ja näin, mutta siis mikä oli kaikista törkeintä oli se, että mun mielestä joku ilta...
Iltalehti tai Iltasanomat tai joku vastaava, niin oli... Tämä oli Iltalehti. Joo, niin oli mahtavasti tällaisen niin kuvatekstin. Normaalistihan nykypäivään kuuluu sellainen hirveä maalailu, että pitää koko ajan olla kaikki niin kuin hienosti selitetty ja jymyjössäs ja shokkijössäs. Niin kaikki pitää olla näin niin kuin muotoiltuna. Niin tällä kertaa he on kuitenkin lähtenyt siis kuvatekstissä hyvin yksinkertaiselle linjalle. Tässä on kaksi kuvaa tässä uutisessa ja ensimmäisessä Mandy Mai Sundberg, joka myös sitten tässä jaksossa, niin homma loppui hänen osalta, niin Mandy Mai Sundberg ei jaksanut enää. Joo. Ja mikä on hyvä. Joo, kyllä. Liian rankkaa. Niin, sehän on tolle ohjelmalle ihan normaali, että sieltä ihmiset luovuttaa, koska se on nimenomaan ei jaksa enää. No siitä on Mika Parikasta. Kuva tässä vieressä, hän on kans luovuttaneena. Jalat tuossa polviensa päällä, istuma-asennossa, paita märkänä. Todennut siinä kesken urheilusuorituksen, että tää oli tässä. Joo, niin tässä lukee puolestaan, että Mika Parikalle tuli ripuli. Voi ei. Ja missään kohtaa tätä uutista. No on tuossa jossain kohtaa, mutta... Mutta joo. Mika Parikalle tuli ripuli. Olisi siellä voinut olla vaikka laittaa, että Mika Parikan vatsa ei enää kestänyt rääkkiä. Niin esimerkiksi. Tai Mika Parikan kunto romahti vatsataudin myötä. Tai jotain. Mutta ei. Niin, Tässä on Sonja Saarinen päättänyt kirjoittaa, että Mika Parikalle tuli ripuli. Toi on niin alentava mun mielestä toi kommentti, kun toi niin kuin ihan jokainen, joka katsoo sitä ohjelmaa, niin tajuaa, että se on siis niin kuin, se on älyttömän rankan oloinen. Joo, mä itse olisi varmaan niin kuin yhtä yötä selvinnyt. Ei, eikä mä kattelin niitä ihan niin kuin ekoja ekan päivän tehtäviäkin on sillä silmällä, että mä olin sellainen, että vaikka nyt jotain kuntopohjaa itseltäkin löytyisi, niin siinä on niin moninaisia niitä, että, sillä, että vaikka sä nyt vähän jaksasit juosta joku reppu selässä, niin sit kohta joku on sillä, että no roikut tässä näin. Nosta jalat ylös. Mutta en mä tällaista nyt jaksa tehdä tähän. Että siinä on niin monimuotoisia niitä juttuja, niin ei ihme, että siellä niin jengillä menee paikat pasaksi, eikä niin kuin jaksa välttämättä sit loppuun asti. Niin jotenkin se vielä, että niin kuin yksi Suomen isoimmista medioista lyö sua tällä tavalla. On törkeä. Tämä on vähän sama juttu kuin ystävämme ja koomikko Fatih Ahmed teki tällaisen päivityksen onko Venlakaalan jälkeen, missä punaiselta matolta oli ihmisten kuvia. Ja sitten niissä oli kommentoitu, että upeata pukuloistoa niin kuin Venlakaalla punaisella matolla. Ile Uusivuorin Marja Hintikka mahtavissa puvuissaan. Ja... Ernest Lawson uskomattoman upeassa harmaassa puvuissaan. Sitten joku Sointuborilla päällään upea tämän ja tämän luomus. Sitten se kysyi välissä musta ja Mikistä kuva Ville Eerikkilä ja Köpi Kallio. Ei mitään kommentteja, mistä asusta vaan yhtäkkiä vaan. Ville Eerikkilä ja Köpi Kallio. Ja sitten jatkutaan. Jani Hussilla, upea, tämä ja tämä värinen puku päällä. Kyllä. Anni Ihamäki saapui kaalan, da. Niin. Joo. Niin tää on nyt vähän niin kuin samaa kastia, että sillä että tuolla niin kuin moni muu on saanut sen silleen niin kuin, että Tuomas Kauhanen, ei vaan jaksanut enää. Selkäpetti tai tämä käsi ei vaan kestänyt. Sitten silleen yhtäkkiä, Mika Parikalle tuli ripuli. That's wrong. No, mutta hattu päästä Mikalle, että kyllä. Lähti hommaa mukaan kyllä. Ja näin edespäin. Mutta no. Se mitä mä haluaisin sanoa, kun te täällä mua parjaatte, että mä oon niin vanha ja mä oon sitä ja tätä. Niin, totta. On. Mutta niin. mä en tiedä, onko tässä nyt sitten haluttu myös vanhusten ääni kuuluviin, mutta mua pyydettiin siis vuonna 2024 Tubegon Awardin tuomaristoon. No muakin pyydettiin, joo. Sä et lähtenyt siihen. En lähtenyt, joo, mä sanoin, että mulla ei valitettavasti aikataulut natsa. Mä lähdin, niin okay. Mä kattelin tätä muuta tuomaristoa, niin tää on aika tämmöistä nuorta porukkaa täällä on. Justimuksesta Sami Estelo, Sointupori, Janita Autio ja sitten minä. Näin. Että haluttiin myös vanhusten ääni kuuluviin tässä näin. Kyllä. No ei mitään onneksi, onko vaan. No ei, kiitos. Tuomaristo, mä en ikinä missään tuomaristossa ollut. Tuomaristo.
pestis. Hän oli silleen, niin ensi varmaan todennäköisesti pyysi niin kuin nuorempaa. Sua. Joo, ja sitten oli silleen, että nyt siitä kaksikosta jää enää. Toi vanha. Enää se vanha. No, otetaan se. Se on joku 40. Ei meillä ole muuta mahdollisuus. No ei, mutta mitä sitten, siis mitä tähän tuomariston tehtäviin? Mä en ihan sitä muista tarkalleen, että mitä kaikkea siihen kuuluu, mutta jotenkin kokonaisvaltaisesti arvioida sitten eri kategorioita. Siinä arvioidaan eri kategorioita ja osallistujia. Eli sä katsot nyt paljon tube-videoita sitten. No ilmeisesti, mulla on tänään joku palaveri tähän, siellä varmaan selitetään tarkemmin, että mitä pitää tehdä. Okei. Mutta jännittävää. Mä en tosiaan ikinä missään tuomaristossa oikein ollut. Ainakaan muista, että olisi ollut. Niin. Siihen on varmasti syynsä. Katsotaan, jääkö nyt viimeiseksi kerraksi. Eli nyt sitten... Mua pelottaa enotin siinä, että sä oot just semmoinen, että sä oot niinku eniten lahjoittavissa oleva ihminen. Että jos joku tubettaja, joka jos on kisassa... Jos joku vaikka ihan just imuus tai kuka tahansa, joka siellä nyt on ehdolla jossain, niin... Niin, haluaisi ehkä... Hei, DM. Niin, Viki on... Toukkeneita. Viki ei ole ihan täysin lahjomaton. Sieltä saattaa löytyä softspotit hyvin nopeasti. Löytyy ihan varmasti. Joo, mutta hienoa. Siis joo, mies, joka ei ole elämässään yhtä YouTube-videoa katsonut, niin nyt arvioi... Ainakaan loppuun asti. Niin, ja nyt arvioi YouTube-videoita. Kyllä. No niin, sehän on... Tämä voi niin. myös tarkoittaa sitä, että keväällä, kun tämä sitten järjestetään Lokomossa 4.5. tämä tube-kon ja siellä sitten tämä tube-avarts. Metsä puhutte paikan päälle? En mä pääse valit, mulla on hirveästi hommaa. Niin. Et sä metsit vaan... Se on vaan tuomaristo, etätuomari. Joo. Niin totta, siellähän saattaa olla sitten vihaisia... tubettajia mulle. Niin, se, nythän sulle siis joku saattaa ottaa sut ihan silmätikuksi tässä. Hyvin mahdollista, kyllä. Voi ei. Mikä ei pahempaa kuin vihaiset nuoret ihmiset? Niin. Content creators. Ne tekee susta kontsua. Ne tekee jopa kontsua siitä. Ne voi nauraa mulle. Sillä on, että joo, okei, tervetuloa seuraamaan My Data. Me ollaan nyt täällä tuon vanhan tuomaria ja ovella. Ja me mennään nyt tänään teidän toiveesta... niin kysymään, että miksi me ei voitettu vuoden lifestyle-blogi-palkintoa. Ja muistakaa subscribea ja tilaa kanava. Mutta no niin, nyt mennään soittaa ovikelloon. Ketäs te olette? Minkä takia sä et kattonut meidän videota ja antanut meidän palkintoa? Katsoin tietenkin. Me kuultiin, että sut on lahjottu. Ei missään nimessä. Miksi sulla on ihan justiimus paita? Mitä? Sulla on gillaa se. Mä oon fani. Miksi sulla on gillaa se paita päällä? Mä oon tää Sokrateksen fani. Jumala. Se oli vitsi. Eikä ole. Olihan se. No nyt tiedät, se on Jokrates. Olihan se Jokrates. On se Jokrates. No niin mä katsoin vaan, että me on se. On se Jokrates. Ai saakeli. Joo. Mutta... Ei ollut porntupekon niin. Kun täällä joku kyselee ihan tupekon Suomessa. Tube Awards 24. Niin, mutta luulit se osallistuva siihen. Siis sä sanoit tähän siis joo. Täysin. Portubekon. Kyllä. Ehdottomasti tuomaristo. Olen monta videoa kattonut. Lähettäkää videoita. Sitten myöhemmin silleen, hetkinen. Siis onko Portubekonissa niin tosiaan siis justimuksen äijät myös ehdolla? Mitä? Tehdään pornoa. Aika jännä. Aika jännä kyllä. Katsotaan heidän videoita. Jollakin on äärimmäisen kova tubertorstai tänään meidän kuuntelijoista. Hän laittaa, että tänään Harry Potter sitseille opiskelijatapahtumaan. Harry Potter sitsit? Kuulostaa ainoalta sitseiltä, missä mä haluan olla mukana. Onko sitsit siis vaan joku tämmönen juominkijuhla? Juominkijuhla se taitaa olla, joo. Mä tiedän, onko se sitten molemmissa AMK:ssa ja yliopistossa, mutta yliopistossa nyt ainakin on sitsi. Ainakin meillä oli AMK:ssakin sitsei. Joo. Onko se vaan niinku bileet? No siellä ollaan niinku pitkässä pöydässä istutaan ja sitten on kaikki, sit on nämä Toastmasterit, jotka johtaa sitä showta. Niin, eikö siellä sitten jotain, onko siellä, voiko olla juomalauluja? Joo, ja niitä usein ehdotetaan silleen, että arvon Toastmaster, haluaisimme laulaa laulun numero 13. Sitten joku kirja, josta se laulaa. Joo, okay. Ja sitten juodaan usein. Se on sitä, kato. Mikä on Harry Potter, onko siellä tämä Adkavadavra? Ja sit juodaan. The boy who leave came to get drunk. Siellä on varmaan ton tyyppistä. Sit siellä on varmaan joku lajitteluhattu. Rypiskeluhattu. Joo. Okei. Okay. Ja se ei ole edes oudoin hattu, mitä siitä hatusta on tehty. Joskus siis Nelli Kenttä, joka on pitkän linjan valokuvaaja ja ollut täällä Yleäksellä ja myöskin Rock Showkin hostina toiminut, niin Nelli joskus kertoo, kun hän on suuri Harry Potter-fani niin kuin itsekin on, niin hän joskus erehtynyt lukemaan jotain
Fanfictionia, joo. Mm. Ja eikö siellä ollut siis joku lajitteluhattu, ollut joku mällihattu? Eikö sit niinku, no shit, siis älä kato mua tolleen, siis se oikeesti, että hän oli siinä niinku... Oliko lajitteluhattu se, joka päätti mihin tavallaan tupaansa? Joo. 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 Ja, tota, ja ilmeisesti siinä fanfictionissa niin päätti tuvat, mutta otti myös niin sanotusti loadit. Joo, Dumbledorelta. Joo, joo. Se, no jotenkin siis fanfictionina, joku oli kirjoittanut semmoisen fanfictionin. Joo, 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 mutta siis Dumbledore, siitä partajäpältä. Niin, mun mielestä se... Niin, se koulurehtori runkkasi ja hattu, ja sitten ilmeisesti niin sen jälkeen tuota, tuvat olivat selvät. Sitten siis piti laittaa käsiä nostaa lappu, että jotain sen tyylistä, mm. jotain sen tyylistä, mutta, okay. mutta et sinänsä niin kuin tämmöinen ryyppäyshattu ei olisi ollenkaan no niin kuin, ei, tietenkään, joo. ihan täysin hatusta vedetty. Hei, mutta tota, joo, en ole ikinä sit siellä itse ollut, mutta mulla on ystäviä, jotka... On paljon sit siellä käynyt ja mä aina ymmärtän, että niissä on useasti joku teema. Joo. Ja sitten se teeman mukaisesti ja mennään. Mikä on siis ihan mahtavaa, että kun tavallaan suomalaisessa juomakulttuurissa, jossa siis alkoholi ei missään nimessä ole mikään ongelma, niin on aina hienoa, että se tavallinen ryyppääminen ei vaan riitä. Niin, pakko niin ottaa keksiä, luuta haarojen joo, väriä. Joo, kyllä. Leikkiä ja pelejä. Ja vähän luutaa haarojen väriä. Niin. Joku saa pukeutua tota... nenättömäksi Voldemortiksi. Se, mikä niissä oli myös hauskaa usein, oli se, että kun siinähän istutaan kuitenkin se 3 tuntia tai 4 tuntia, mitä niin se kestää. Niin niissä sit siellä. Niin, välillä saa käydä vessassa, mutta muuten istutaan. Niin siinä, kun sä juot sen, no sen jonkun joo. tietyn määrän ja nouset siitä ylös, kun ne loppuu ja lähet jonnekin, niin siinä vasta ehkä huomaa. Mennäänkö sieltä baariin kuitenkin vielä? Usein joo. Joo. Niin siinä sitten huomaa, että okei, on tässä tullut jo litkittyä. Otettua. It's not me, it's joo. not Hermione, it's you. Täällä tota, joo, tämä on tämä Harry Potter sitsit, mihin hän on menossa, niin jo AMK-tapahtuma. No niin. Kyllä. Ai että, kyllä mä haluaisin lähteä Harry Potter sitseille tänään. Onko meistä tehnyt kukaan mitään fanfictionia? Meistä? Niin. No ei joo. Sun pipostahan voisi tehdä semmoisen. No joo, mutta periaatteessa kun tämä niinku itse ohjelma on jo vähän fanfictionia, kun meillä on niinku kuvaaja, joka paskoo metsää ja kaiken näköistä niinku muuta, niin mä en tiedä, sit, onko se niinku enää kauhean erikoista, jos meillä on yhtäkkiä niinku toinen co-host, joka satsaa köpin pipoon. No niin sanotusti. Ai niin, minä olen siis Dumbledore. No tässä tapauksessa joo, Oskula on jo oma juttu. Joo, kyllä, totta. Mm-hmm. No, proteiinibiini. Joo, mutta siis mä olin yllättynyt tästä. Mä en ikinä lukenut, vaikka mä oon suuri Harry Potter-fani, niin en kauheasti kyllä mitään fanfictioneita ole lukenut. Mutta, tuota, mutta joka tapauksessa niin kiinnostaa nyt sitten nähdä. Mä ehkä tuossa keväällä saatan päästä tuonne Lontoon. Harry Potter. Sinne tota, mestaan, mikä se nyt on sitten, studiot, joo. joku vastaava. Niin, tota, niin sinne kun on nyt menossa sitten, niin en tiedä onko minkälaista mällihattua tarjolla, mutta ainakin jonkunnäköisen tourin vihdoin saan. Se ei kuulemma ole niin hyvä kuin mitä niin kuin Universal studioilla ja noilla niin kuin on Jenkeissä. Et siellähän on kokonainen tylypahka siellä, niin... Tätä Lontoon versiota ollaan vähän sanottu tylsäksi, että siellä vaan voi vaan kävellä ja katsella. Niin, voi vaan katsella sitä nauhojen takaa sieltä. Okay, niin. Mutta mä sanon, että I still go. Totta I will kai, still go because I like Harry fucking Potter. Hei, miten tukka? Ei, hyvä. On. Eikö sä nää freskat? On freskat. Ei näy pulisongit ja ei, oli totta hyvä. Musta tuntuu, että tuli oikein hyvä tukka. Ja sit myöskin tota, oli niin, kun mä rakastan sitä hiustenpesua siinä. Joo, niin. Se on kyllä kiva. Mä kävin aamulla tänään tota, paraajossa ja mielestäni tuli hyvä parta. Mä en huomannut mitään. Mä huomasin. Siis tää oli ihan niinku risukasa eilen. Joo. Joo. Joo, nyt tästä tuli tosi kiva. On linjat kunnossa ja tuntuu, huuli että se, näkyy. Ja... Että se näkyy niinku sitten, kun sulla on just sen verran niinku pitkä parta, että mä erotan yleensä miesten paraleikkuun, vaan sitten kun on semmoinen tosta vähän lyhyempi ja sitten on tosi niinku sharper line. Niin. Joo. Mutta joo. Tota, mä en halunnut ihan semmoista kulmikasta. Niin. Joo. Tykkäsin enemmän semmoista. Ei ihan donitsia. Pehmeämmästä muodosta. No, mutta on hieno. Mutta hyvä, siinäkin hyvä sama asia, siinä kun tota, laitetaan kaikkea
smäkmää poskipäihettä, kun siitä veitään sitten veitellä. Smäkmää. Kuka meistä ei haluaisi smäkmää poskipäihettä? Ai että se on. Mä mietin siinä, kun mä tänään siinä silmäkkiin makasin ja niitä laitettiin sitten siihen. Ja pystyyköhän jotain tämmöistä palvelua niin ottaa tunniksi, että joku vaan läppii sun naamaa? Voi. Koska se tuntuu kivaa. Onko se ikinä käynyt internetissä? kysytään asiaa näin. Onko se ikinä käynyt internetissä? Mutta siis mä en ole esimerkiksi käynyt ikinä missään niin pelkässä päähieronnassa. En mäkään, mutta aina mä sit, mä oon ostanut toiselle ihmiselle esimerkiksi päähieronan. Niin. Mutta mä en ole itse ikinä. Ja aina kuitenkin halunnut mennä. Joo, ja sehän on ihan bestis. Mä niinku rakastan esimerkiksi sitä hiustenpesua, kun siinä yhteydessä kampanja, niin aina antaa sellaisen pienen päähieronan siinä. Ja mä aina sillä, että oh my god, don't stop. Don't stop, beat again, stop. Yeah, stop. Lämmin vesi vielä. Jep. Siinä niin on. Mä aina sillä uudestaan. Ja se vielä kerran. Olisiko vielä joku? Mä jotenkin se, että ensin tulee shampoo, on sillä, että tuntuu hyvältä. Mutta sitten tulee hoitoaine. Sitten vielä niin toivon, että tulisipa joku kolmas smäkmä vielä. Joo, joku aivan yllättäen. Niin, joku vielä. Että vielä joku smäkmä hierottaisi vielä hiuksia. Sun pitää mennä niin kuin ekstra paska sillä hiuksilla seuraavan kerran. Sille, että likaat hiuksesi ihan tahallaan niin. Johonkin öljyyn tai johonkin niitä joutuu jynssään ihan kunnolla. Niin, se voisi olla niin. Tai sitten. Mutta olen myös miettinyt sitä, että jos niin kuin olisin oikein, miten se voisi sanoa, tällainen materialisti ja en niin rahasta välittäisi niin kuin sen kulumisesta ja muusta, niin kyllä mä niin kuin varmaan oikeasti kävisin kerran viikossa vaan peseen mun hiukset. Ei se voi paljon maksaa. No ei, mutta sitten kun se tuntuu niin kuin turhamaiselta. No tuu, sillä, että hei, niin kuin orja, pese mun hiukset. Mä en itse näitä pysty kotona peseen. Joo, ymmärrän. Niin sit tulee vähän sinne outo olo. Mutta totta kai sitten siihen hänen maksetaan. Täällä joku laittu, että suosittelee Vikille kasvohoitoa, jos naaman hiplailusta tykkää. Mä en tiedä, mitä on kasvohoito. Mä en halua mitään niinku semmoista, tiedätkö, semmoista niinku ihon raapimista tai semmoista, että siihen laitetaan vaan eri asioita. Onko semmoisia mestoja, missä raavitaan ihoa? Tää on semmoista, tiedätkö, jotain ihon kuorintaa tai mitään semmoista. Mä en niin välttisi mitään semmoista haluaa. Teet sä edes mikä on ihon kuorinta? No. Jos sun käsitys ihon kuorinnasta on se, että siinä raavitaan. Niin, no en siis tiedä, en ole ikinä kasvohoidossa käynyt, mutta varmaan no pitäisi käydä. Selkeästi, että no on niin ihan sama kuin sä kommentoit, että joo, mä en tykkää, en ikinä rosollista ole tykännyt. Onko se syönyt sitä? En ole syönyt rosollia, niin tämä on vähän jotenkin sama tilanne, että äijä antaa, että mä en halua semmoista raapimista. Niin, onko kukaan niin koskaan sanonut? Jotain mustapäiden puristelua, tai vaikka sekin, niin silläkin on oma paikka se aikansa. Niin, sekin, mutta ei sekään varsinaisesti taida olla kasvohoito sitten, että se on sitten semmoista kasvojen puhdistamista sitten. Facial. Se on taas ei. Herranjestas. Se on. Herranjestas. Mihin tuo nuori mies niin? Eikö se ole sä oot niin tuuliajolla. Kasvohoito, facial vai? Niin. Näin on. Hyvää yötä. Mä pistän sun mikin pois hetkeksi aikaa oikeesti. Anteeksi. Ei jumalauta. On törkki. Tänne törkki sanoisi piraakaan. Joku myös laittaa, että ihanaa parturissa myös se pienipäinen leikkuu kone, jolla rajataan hiuksia. Ihanan tuntusta, kun ne sillä vetelee. Niin vähän sama kuin itsellä tuolla niin kuin parraajossa, kun tätä niin kuin huulen päältä vedetään vähän niin kuin huuli esiin noiden karvojen alta. Niin siinä on kans joku semmoinen tosi, mä en niin kuin tiedä, mä aina pidän silmiä kiinni. Mä aina halusin katsoa, että mikä tää vehe on, millä se noita tekee. Ja mä silmissäni tai niin kuin aivoissani teen siitä semmoisen hyvin pienen semmoisen trimmerin, millä vaikka niin kuin nurtsia trimmataan. Kun se tuntuu siltä, että siinä on vaan yksi semmoinen joku juttu, niin. Mikä vetelee sitä karvaa veksi, mutta se on varmaan joku tommonen pieni leikkuukone. Mutta mä jotenkin silmissäni näen semmoisena pienenä trimmerinä, millä se trimmaa noita viiksikarvoja, että saa ylähuule esille. Mä en ala tässä nyt selittämään niin kuin mansplainaamaan, että minkälaista on niin kuin joku säärien epilointi, koska mä en siitä niin kuin tiedä. Mun kerran jollain epilaattorilla vedetty tuohon sääreen ja se ei tuntunut kauhean hyvältä. Mutta mulla oli sellainen vanhan liiton partakone siis mun elämässä. Se oli mun niin kuin ensimmäinen partakone ja mä jotenkin pidin siitä tosi pitkään kiinni. Et nykyäänhän on kaikenlaiset niin kuin yksiteräiset ja kaikki tällaiset, niin kuin, että
että joku on erilaisia, se on pieniä ja käteviä ja muuta. Et se oli sitä aikaa, kun se näytti semmoisen niin kuin matkapuhelimelta se. Joo, joo, se, siinä oli kolme semmoista. Joo, semmoista ihmeä. Joo, mulla on ollut samanlainen. Niin se oli siis sellainen, että mä voin niinku vähän kuvitella, että miltä se epilointi on tuntunut, kun mä niinku aina epiloin mun naaman sillä. Kun se oli just sellainen, että se niinku sentti aina eteenpäin hyvin ja sitten aina sellainen kauhea nyppäsy. Ei! Eihänkö se olisi niinku vittuillut mulle se para-ajokone silleen koko ajan niinku tahallaan. Aina sellainen, että no niin. Ai! Miksi sä teet noin? Tää nyt oli vaan tänne läppään. No niin, jatka vaan. Okei, sit mä heti kun meni jonnekin tähän kaula-alueelle ja tulee vähän pehmeämpää ihoa, niin ai saakeli! Se on niinku sellaista, ihan kuin olisi ollut melkein mensassa vieraana aina, kun ajoi oman partansa semmoista niinku sähköshokkiin. Jotain ikävää tapahtuu vastaan tai tekee jotain. Et siinä niinku hattu nousee kyllä nykyään, että on kyllä niinku kaikenlaisia parturointivehkeitä olemassa. Ja niitä saa ihan kotiinkin sitten, ettei ole enää sellaista, että ainoastaan parturilla on parhaat vehkeet, vaan jengihän voi kotiinkin ostaa oikein hyviä. Jep. Hyvän näköinen parta. Hei. Kiitos. Mä näinkin itse asiassa Juuson tukaa eilen ja sekin näytti hyvältä. Okay. Joo, me tota Osko... Tässä sä oot käynyt leikkaa. Ei, kun siis Osko oli katsoa siellä parturissa. Joo, mä olin parturissa. Mä katsoin, että se tekee. Joo, siellä oli sellainen, heillä oli sellainen tuo kaveri parturipäivä. Ai ja, okei. Okay. Joo, mä toin Osku sitten. No niin, joo. Hyvä. No. Mä katsoin siinä. Osku katteli siinä, sitten siinä tulee siinä hiustenpesuyhteydessä, tulee sellainen kysymys, se parturi kysyy, että haluatko pestä vähän sun kaverin hiukset? Joo. Oi, no voimme kokeilla vähän. Ja siinä Osku sitten pesi mun hiuksia. Okay. Niin. Onpa kiva. Ootko sä mitään karvoja ajellut? Mitä? Ootko sä mitään karvoja ajellut eilen? No tai tänään? Kyllä mä vähän omaa partaani trimmaili. Mutta mäkin haluaisin, kun sulla on tolleen kiva, että sulla kasvaa tuossa poskissakin tolleen poskipartaan. Mäkin haluaisin, että mulle tulisi tähän. Mutta mulle tosi huonosti kasvaa siihen. Lakatkaa valittamasta. Kaksi äijää, jolla on ihan hyvät parrat. Mä sain viimeksi eilen viestin, kun mulla oli siis ihan normaalisti parta ajettu, niin joku tyyppi laittoi mulle viestillä, että yrität sä kasvattaa sun nenä alle jotain Hitler-viiksiä? Not fresh. Eikä laittanut. No laittanut. Joo, sit mä sanoin, että toisen ulkonäön kommentointi se vasta fresh onkin, mutta mulla ei edes ollut mitään partaa. Siis se oli vaan mun siis sänki. Mä en saa sitä pienemmäksi siis mitenkään. Niin, sit täällä on kaksi äijää, jolla on niinku ihan täydellisessä mintissä parrat. Ja ei kasvitään poskeen oikein mitään. Mä voin näyttää se, kun mä oon muutaman kerran yrittänyt kasvattaa sitä omaa partaan. Se on niinku, se näyttää alkuun niinku ihan lupaavalta, mutta sit jumalauta siinä tapahtuu jotain. Sit mun niinku vaan, tiedät sä, hormonituotanto tai joku vaan päättää silleen, että nyt me tehdään tästä parrasta. Ja sit niinku aivottu silleen, että joo, tehdään siitä hieno. Ei, vaan me tehdään siitä semmoseen muoviseen semmoseen eteismaton. Näköinen. No mutta sit sun pitää antaa vaan kasvaa se. No ei se auta, kun mulle kasvaa silleen satana vaan ulospäin. Se on niinku piikkilankaa niin tuolta mäkin noin. Mäkin luulin, että mulla tulee semmosia niinku... Mutta se on ero on tässä. Sulla on selkeästi tommonen pehmiä karva. Ja mulla on semmonen, se on sellainen, että tiiäksä, kun tää voi mennä sun johonkin kynne alle, kun niin, sä kosket mua poskeen. Kun sä annat sen kasvaa, niin sit tulee varmasti niinku siistin mallinen ja näköinen. Ei, mutta tämähän vaan valahtaa niinku alaspäin. Mulla ei ole aikaa ottaa sitä riskiä, kuinka kauan siihen menee, että mä oon niinku ruma. Ja sit mä vaan totean, että mä olin ruma, vaan huomatakseni, että tää on ruma. Tiedätkö siis silleen, että mulle se mun aika... Mun mielestä sun pitäisi ottaa semmoinen... Se aika hyöty niinku akseli, mikä siitä piirretään, se missä polttopiste menee. Hei, mutta se vaatii sen. Mullahan oli ihan sama homma. Ei. Mulla oli ihan sama homma. Mm. Mä vaan päätin, olikohan joku kesäloma, että nyt mä annan vaan kasvaa. Ja sit mä katsoin, miltä se näyttää. Mm. Niin anna sä ensi kesä. Anna kasvaa. En anna. Anna. En anna. Anna tästä. Anna kasvaa tästä. Ei mä päästä jumalauta mökillä siis satana kyläkauppaan sisään. Kun sille, siis mä näytän ihan siitä, että mä oon tullut ryöstämään se paikka. Haaste. Otatko haasteen vastaan? No minkä haaste? 21.3. nyt. Niin. Annat kasvaa tästä sun syntymäpäiviä asti. En millään tavoin. Anna! En anna. Miksi? Sitten sä mieti, jos sulle käy sama kuin mulla. Että sit kaikki on sille, että miksi helvetissä sä et ole ennen kasvattanut tota partaa? Mitä tässä välissä on? Kuukausi. En mä tiedä kasvaa, kun mulla olisi kuukaudessa kauhean. Anna kasvaa.
En tiedä kyllä. Hei, sit me voitais olla Three Bird Boys. Niin. Ja mä näytän siltä, joka oltiin silleen, että ota sun velikin mukaan. Ota sun velikin mukaan leikkimään. Se on kaksi oikeita partaa ja sit on, sit on mutta kun me ei voida tietää. Ei. Me ei voida tietää. Ei. Häh? Siis Henkka just kysyi, että ollaanko me siis kolme lintumiestä? Me ollaan kolme lintumiestä sitten. Three Bird Boys. Nyt ne on vielä poikia kaiken. Oli ne äskenkin. Three Bird Boys. Me voitais olla TBB. Three Bird Boys. Eikö Three Bird Boys. Ei jumalauta. Niin, anna kasvaa. Mm. Mä voin sanoa, että ennen mun synttäreitä, niin mä näytän siltä, että mä oon valmis marssiin oikeasti Puolaan. Että se on, mä voin luvata sen, että silleen, kun tää studio ei näytä, että täällä olisi Three Bird Boys. Tää näyttää siltä, että täällä on niin kuin Three Nazi Guys niin kuin sen jälkeen ja maanteen johtaja. Hei, nyt teet sen ja sitten me päätetään täällä lähetyksessä kuukauden päästä, että ajetaanko se nyt sitten Vex, tai sinä tietenkin itse päältä, että ajetaanko se Vex vai ei. Ja sitten Osku vaikka voi ajaa sen täällä lähetyksessä pois. Mm. Tai minä. Te nyt ainakaan ajaa sitä pois. No joku ajaa sen sitten Vex, sä ajat itse vaikka. Kuukausi! En tiedä. Sulla ei mitään tulosta nyt tässä kuukauden aikana. Just viikonloppuna pitäisi mennä ulos äijien kanssa. Niin no ei, mutta ei se vielä viikonlopuksi, niin se ei kasva. Niin, mutta se just pahin onkin se, että arvaa mikä kasvaa. Se hammasharja tuohon nenän alle. Ja se on niinku... Se on se kaikista pahin vaihe. Sovitaan, että sitä saa rimmata. No siis pakko mun on rimmata niin, sitä keskiosaa. Niin, mutta tätä niin poskileuka, sitä osaa ei. Ja onhan sulla ennenkin ollut parta, nuorempana. Ei, niin, mutta se oli ihan hirveä sellainen kauluri. Siihen aikaan ei ollut mitään, niin kuin, tiedätkö, parantrimmausjuttuja tai mitään semmoista. No ei ollut, ja sen kyllä niin. huomasi. Hei, nyt. Siis mä näytin siltä... Three Bird Boys. Mä näytin siltä, että joka ikinen nainen olisi halunnut kysyä multa silleen niin kuin Barsoman tiskillä, että silleen, että onks tää pakkasta? Silleen, että minkä takia? Eikä mä ajattelin, kun sulla on kaulahuivi oikeesti kaula. Ja se oli sellainen tälleen näin. Mä näytin silleen, että mulla oli niin kuin kaksoisleuka, mutta silleen, että ei kaksoisleuka, vaan niin kuin kaksi leukaa. Mä katsoin sun kalenteria täällä, sulla ei ole mitään. Seuraavaan kuukauteen. Tässä säkin mun kalenteri täältä tiedät. Näin, mulla on sun kalenteri täällä. Ei jumala. Ei mitään. Sitten lähtien sulla on ollut mun kalenteri siellä. No tästä hetkestä. Jumalauta, saa kylmä jätkä. Ensi viikolla ei mitään. Ei sulla ole mitään. Siis ihan hyvin pystyt tonne omaan synttäripäivään. Sulla on 23. päivä syntymäpäivät. 4. Oikein muistettu. Se on tiistai. Niin siihen asti. Let it grow. Let it grow. Minä en mä kyllä. No niin, haaste heitetty. Katsotaan miten käy. Bird growing challenge. Mä kattelin täällä myös tällaista hyvin mielenkiintoista uutista Tampereen suunnalta. Volvo kuski ajoi grillin hajalle. Jaha. Ja pakeni paikalta. Yrittäjä oli sisällä rakennuksessa. Törmäyksen aikana ravintola oli auki ja yrittäjä itse töissä rakennuksessa. Tämä tapahtui siis Ylägrillillä Tampereella. Joo, auto suistui rakennuksen oveen ja seinään. Ja törmäys tapahtui noin 1:30 aikaa yöllä. Ja mä katsoin näitä kuvia tässä. Kyllä tässä ihan niin klassisesti on kyllä niin menty vähän ovesta sisään Voken kanssa. Tuossa nyt Osku voi katsoa kuvaa esimerkiksi tosta noin, niin kyllähän siinä näkee, että ei siitä ole ihminen, vaan onhan Volvo tullut sisään siitä. ei ole koputtanut. Joo, ei ole koputtanut tullessaan ollenkaan. Mutta toi on jotenkin siis niin kuumottavaa, että toi ihminen, toi yrittäjä on ollut itse tuossa sisällä. Koska maailmassa on varmaan siis miljoona asiaa, mihin ajattelee kuolevansa. Siis kaikki yleisimmät syythän on niinku jotain sairauksia tai sitten semmoisia niinku hyvin todennäköisiä onnettomuuksia. Että sä putoot jostain tai liukastut tai jotain muuta, kaadut, näin poispäin. Mutta se, että sä olis ollut se ihminen, niinku yrittäjä tuossa niinku oven vieressä, kun katsoo, että miten toi on lasahtanut tosta sisään. Se, että sä olisit just sattunut olemaan siinä jotain, pistämässä vähän ovia kiinni tai jotain muuta, niin kuin paikkaa säppiä, ja sattunut olemaan tuossa oven vieressä.
Niin toi on niinku semmoinen skenaario, mikä ei mahdu mun päähän. Et mulle tulee tästä enemmänkin semmoinen olo, että hyi saakeli. Ensinnäkin, että toi ihminen on vielä painut tosta vaan paikalta. Et se on ajanut tohon, ei jäänyt katsomaan, että mitä damakea aiheutuu, oliko ihmisvahinkoja ja muuta. Mut sit samaan aikaan myös se, että mun on pakko lisätä tää nyt mun niinku pelkolistalle. että sulle käy nää joskus. Niin se, että on siis mahdollista, tai sillä, että sulla on kaikki ne siellä sillä tavalla, että okei, että sydänsairaudet, kaikki kasvaimet. Erektio, siinäkin voi kuulla. Kuumetauti, keuhkokuume. Sitten ne kaikki listaat sinne niin kuin näin, kaatuminen, putoa katolta, kaikki tällaiset. Sitten sillä katot. Kyllä sen on pakko lisätä vielä se, että joku ajaa autolla sisään työpaikalle. Toi on sama, kun me naureskeltaisiin tässä nyt ja yhtäkkiä tosta pamahtaisi joku lada tosta saatana seinästä sisään. Niin kukaan ei meistä niinku osaa. Sitten mulla vaan niinku new fear unlocked tuli tästä. Mä olin sillä, että okei, että nyt mun pitää tommonenkin nyt vielä mun aivoissani sulattaa, että joku tekee tollastakin. Ajaa grillikioskia päin. Toi on vähän sama, kun mä näin just vasta jonkun semmoisen video, että onne, jossa oli joku saateteksti, että jos tää ei olisi päätynyt videolle, niin tätä ei olisi uskonut kukaan. Joo. Näkyy eka ulkoa jostain kadulta, kun joku rengas pomppii ihan hirveätä vauhtia. Ja sitten se näkyykö se häviää sisälle johonkin liikehuoneistoon. Menee suoraan siitä ovesta. Ja sitten näkyy se kuva sieltä liikehuoneiston sisällä, kun siellä on kolme äijää istumassa tälleen pöydän ääressä. Ja sitten se rengas pomppaa siihen ja iskee niitä kahta jätkeä suoraan. Että se vaan jostain oli irronnut jostain autosta ja lähtenyt hirveätä vauhtia pomppimaan niin kadulla. Joo. Ja se meni siitä ovesta sisään ja suoraan niitä tyyppejä kohti se, jotka istuu siellä jossain liikehuoneistossa sisällä. Niin. Että kaikki on mahdollista. Täällä just on, kun sanoit, itse pelkää irtorenkaita. Välillä niitä videoita, kun autorengas tulee täysin ja tyhjästä ja taklaa jonkun ihmisen. Just tämmönen. Niin, no, mutta oikein on se, että en mä tiennyt, että mun tarvii pelätä tollasta. Niin. Mutta sitten kun katsoo internettiä, on sillä, että yllättävän paljon tällaista tapahtuu kuitenkin. Että ehkä pitää jos olla. Jos näistä on näin monta videota, niin pakkohan se on jossain vaiheessa osua omallekin kohdalle. On, ja mulla oli ihan sama juttu, kun mä sanoin silloin siitä joskus, että mä ajettiin tuolta Porista keikalta takas Helsinkiin ja oli ehkä semmoinen pieni Dagen Efter siinä sit vielä ja jossain tuossa Forssan jälkeen, niin mun edessä on niinku rekka, josta tuli semmoista niinku tosi semmoista palaneen tuoksua. Ja sit ihan out of the blue, että ei ollut yhtään ehtinyt valmistautua siihen, niin sen rekan rengas pamahtaa. Silleen niin kuin riakaleiksi. Se vaan lentää sinne jonnekin ojaan. Ja niitä riakaleet lentää ilmassa ja mulla on niin kuin välittömästi ripulia housuissa. Ja sit mä yritän jotenkin ohjailla sitä omaa. Mitä pitäisi jarruttaa, vaikka mä tästä ohi ja kysyks mä, että mitä tapahtuu ja kaikkea. Mutta mä ikinä tuommoista, kun mä sanoin, että eihän tuommoista nyt voi tapahtua. Ei. Et lähinnä sitä, kun on ajatellut, että näkee joku tukkirekan, että okei, mä en mene ihan tuohon perseeseen kiinni, että jos tuot nyt tipahtaa jotain, niin mä ehdin tekemään jotain. Mutta se, että just tällainen, että joltakin voi niinku räjähtää rengas autosta. Mm. Ja se räjähti niin lujaa, että se siis ysähti ihan tämän rinnas asti se semmoinen rekan rengas. Tai se, että se rengas irtoaa jostain autosta ja lähtee elämään omaa elämäänsä hetkeksi, niin se on kans kyllä aika kuumottavaa. Niin, tossa just viime viikolla, kun näin, kun rekasta oli irronnut rengas ja mennyt vastaan tulevan auton keulaan. Aika rajun jälkeen. No ihan varmasti. No aivan varmasti. Ja sit kun noi on myös semmosia asioita, että kun noissa ei niin kauheasti ehdi tehdä mitään niin kuin millään tasolla. Ja musta on ihan mahtavaa, kun katsoo näitä liikenneuutisia, niin jossain oli just tällainen vastaava, että joku rengas oli lähtenyt vastaan tulevien kaistalle ja tai joku, että joku rekan takaosa lähtee luisuun sinne. Sitten siitä tulee törmäys. Sitten on ensimmäinen kommentti, kun Markku Make Westerberg jostain metsien takaa kirjoittaa siihen, että miksi ei vaan voinut väistää tota. Okei. Asia selvä. Kiitos paljon tästä. Sä varmaan lyöt mutkin nyt dumbfuck jonoon, koska mä en muistanut, että sulla oli näin paha tää nimipäivä angsti. Mutta mä hommasin kukkien ja kortin lisäksi vielä yhden jutun. Älä viitti. Joo. Saa tulla. Ei. Saa tuoda. Ei nyt. Saa tuoda. Sori. Mä muistan, että se oli paha, mutta mä en muistan, että se oli näin paha. Voi ei. Tuottaja voi nyt, tulla. Mikä teiltä tulee nyt? Mitä? Mitä nyt tulee? Eikä nyt tule mitään enää.
No tulee yksi, kun mä nyt ajattelin, että tää voisi olla. Jos sieltä nyt sit tuottaja kuulee, niin voi tulla. Kiusallista on tää. Tää on vähän liian pitkä tää aika. Noniin. Ei, ois täällä kakkoja. Kukkia ja lisää kakkua. Wow. Mitä nyt kakussa lukee? Hyvää nimipäivää, Juuso. Eikö mitään ne lukee? Hyvää päivää. Ei ole mahtunut nimiin, mutta hyvää päivää. Hyvää päivää, Juuso. Tässä te näette sen, että Ylen euro on todellisuudessa 85 senttiä. Se jäi neljästä kirjaimesta. Mä nyt... Hyvää päivää, hyvää Juuso. Hyvää päivää, Juuso. Kiitos samoin Hyvä. Sä et muuten sun orokesillä, sä et tuohon koskeen. Ei kun te saatte mulle tarjolle sitä, mutta on hyvä herkullisen näköinen kakku. No älä sylje sinne. Onko se oikeesti, että ei mahtunut se vitun nimi siihen? Ei se mahtunut. Ei herra, J.S. Joo niin. No mutta hyvä nimipäivää. Mihin mä nyt tän laitan? Laitetaan samaa purkki. Tossa nyt sitten. Noniin. Hyvää nimipäivää. Kiitos. Hyvää nimipäivää. Kiitos paljon, koska tää nyt on hauskaa, että me vielä palattiin tähän aiheeseen, koska joku ilmiö antoi tällaiseen lehtijutun. Joo. Mä nyt tiedän siis, onks tää, mistä päin tää nyt on. Tässä lukee niinku Allakka, Aamuset tuolla yläreunassa. Joo. Onks tää niinku minkä alueen lehti, mutta täällä on siis tällainen iso otsikko siis nimipäivä sankarista tehty, missä lukee, että köpiin sekoitettu Juuso. Häh? Joo. Juuso Kallio ilahtuu nimipäivä onnetteluista ja tää alkaa tää juttu näin, että putouksestakin tuttu Köpi Kallio on myös etunimeltään Juuso. Hän on myös tunnettu nimikaimani ja olenkin joskus saanut hänelle tarkoitettuja puheluita, jossa on pitkään selvitetty jotain työasiaa ennen kuin on selvinnyt, etten ole hän, naurahtaa Kiinteistöliitto Varsinais-Suomen toiminnanjohtaja Juuso Kallio. Ja sekaannukset tunnettuun TV- ja radiopersona eivät kuitenkaan ole Kalliota haitanneet. Muutenkin nimi on tuntunut hyvältä. Nimeni on aina tuntunut itselle sopivalta ja olen ollut siihen tyytyväinen. Ainoastaan se on joskus ihmetyttänyt, miksi vanhemmat miehet tuntuvat joskus sotkevan nimeni Joonakseen, Juhoon tai johonkin muuhun vähän samankaltaiseen nimeen. Mä oon kyllä itse kokenut ihan samaa. Ja tässä on niinku varmaan tämän Juuson nimipäivän merkeissä kyllä, niin on tehty tällainen rimpparisankari juttu. Ja hauskaa, että on vielä ihan otsikolla tosiaan köpiin sekoitettu Juuso. Hei, aika hauskaa. Terkkuja nimikaimalle. No ei, on. Ei, hyvää nimipäivää, hyvää päivää Juuso myös. Hei, kyllä. Hyvää päivää Juuso. Joo, tämä on heittämällä isoin nimipäiväni, mitä mä oon koskaan ikinä viettänyt. Tässä on niinku kaikkia tasoja. Jumalauta, lehtijuttuakin. Lehtijuttukin. Kyllä, missä lehdessä tää oli? No kun mä en oikein saanut käsitystä. Miksi mä löydän sitä viestiä täältä? No, mä en tiedä millä, kuka sen nyt saatana ilmiantoi tänne. Vitsi, mäkin oon siellä ollut. Pääsitkö sitä lukemaan vai oliko se vaan joku... Tuossa, kaupunkimedia. Kato, joo. Niin onkin. Aamuset, Turun seutu. Joo. Kyllä varmaan Varsinais-Suomen joku toiminnanjohtaja. Niin, pari sankari. Mutta sä siis... Aika hauskaa. Mutta mä muistan sillä tavalla, että mä en tiedä, voi olla, että kuulolla on joku, joka tuntee tämän ihmisen, mutta silloin kun mä olin nuori niin silloin vielä niin kuin niinkin pienellä alueella kuin, niin kuin Satakunta, niin mä pelasin itse kuitenkin siis jalkapalloa Porissa, nimeni on Juuso Kallio, ja mä muistan, että Eurassa. Niin oli täys nimikaima myös Juuso Kallio, joka oli aika lailla siis mun mielestä jopa saman ikäinen, jollei sit niinku vuoden heittoa johonkin suuntaan, ja pelasi myös futista. Ai jaa. Ja tää nyt tietenkin on niinku samaa kastia sillä, no periaatteessa joo, mutta sit samaan aikaan me ollaan myös niinku herjattu just tän kaltaista toimintaa. Kela! Ootaks sit syntynyt vielä samana päivänä tai ei! Meillä on vaan tosi samat nimet. Mutta on se nyt tietysti silleen hauskaa, että kun molemmat pelas vielä futista ja kaikkea, niin musta tuntuu, että me ollaan saatettu ehkä pelata niinku vastatusten. Ja sitten siellä on ollut kaksi Juuso Kallioa. Mutta toisaalta ei, onko sekään niinku harvinaista, että luulisit esimerkiksi jossain Suomen niinku liiga, siis vaikka lätkäkaukaloissa on varmasti pelannut parikin jotain Ville Virtasta. No, tämähän on viime aikoina ollut tämä samalla täysnimikaima ollut puheessa, koska NHL:ssä pelaa suomalainen jääkiekkoilija Sebastian Aho. Hän pelaa Carolina Hurricanesissa. Joo.
Ja sitten New York Islandersia edustaa ruotsalainen jääkiekkoilija nimeltään Sebastian Aho. Ja hän on vielä niin kuin about samaa ikäluokkaa ja ovat pelanneet vastakkain. Ja sitten Sebastian Aho, tämä Suomen Sebastian Aho, kävi jossain lätkäpodcastissa puhumassa tästä, että häntä alkaa pikkuhiljaa vituttaa, että joka satana kohdassa ja haastattelussa, kun he kohtaavat New York Islanders ja Carolina Hurricanes kohtaa toisensa, niin ollaan silleen, että no miltä tuntuu pelata Sebastian Ahoa vastaan. Ja kun hän on pelannut niin kuin koko ikänsä, koska hän on pelannut sitten maajoukkuepelejä aikoinaan Suomi-Ruotsi, ollut epäot samoissa ikäluokissa, niin pelannut jo sieltä asti vastakkain, niin enää ei sitten jaksa enää lähemmäs kolmikymppisenä vastata samoihin kysymyksiin. Joo, ja mä ymmärrän tuon kyllä. Tietysti toi on nyt hyvä, että hän on ottanut tämän esimerkiksi, niin kuin, että on mennyt sekaisin, niin ihan hyvällä, että vaikka siellä joku on sitten soitellut niin kuin perään, niin... Joo, mä pyydän anteeksi niistä vähän... ikävimmistä puheluista. Tähän on kuunnellut 5 minuuttia. Musta tuntuu. Miksi sä et vittu hoitaa päätöksiä? Ennen kaikkea, että ensinnäkin se alkaa, että vitun jätkä. Mä sanon, että meidän tie on tullut pystyyn. Ja nyt mä en ole ikinä osannut sanoa, mutta nyt mä sanon mä sulle. Mä en jaksa enää. Joo, tosiaan täällä siis Varsinais-Suomen... Varsinais-Suomen kiinteistöliiton toiminnanjohtaja Juuso Kallio täällä. Niin just. Noniin, älä selitä. Älä selitä. Sulla on just tota aina. Sä menet titteleitten tää piiloon siellä. Mä sanon Juuso sulle, että haist vittu. Sit sä oot sillä, maanantaina töissä. Sori oikeesti, viikonloppu. Se oli vähän, edin 7 lonkeroa ykkösellä. Ja. Ei mitään, et sä mulle ei oo tossa soittanut. Soitin hän mä lauantaina. Et sä oo soittanut. Kahden aikaa yöllä. Et oo soittanut. Mitä? Sitten yksi numero täällä. Sitten tulee viesti puhelimeen. Jos vielä tosiaan esimerkiksi jotkut kiinteistökaupat kiinnostaa tai muu, niin otapa yhteyttä. Mutta siis mä oon joskus aikaisemmin kertonut tästä, että Porissa vielä isompi mindfuck oli siis se, että minun vanha kollega ja rakas ystävä on siis Julle Kallio, jonka oikea nimi on Juha-Pekka Kallio. Ja me työskentelimme samaan aikaan Radio Porissa, paikallisradiossa, joka ei ole muutenkaan kauhean iso, niin kuin Porin ja Satakunnan kokoisella alueella viikossa siellä oli Julle Kallio ja mä olin silloin ihan Juuso Kallio omalla nimelläni, koska en kehdannut AC-aikuisradiossa esiintyä Köpi lempinimelläni, vaikka silloin jo Köpiksi sanottiin, olin niin kuin Juuso Kallio ja Julle Kallio. Siitä tuli se ensimmäisenä, että no ootte sitten sukua. Molemmilla on tumman puhuva ääni ja pitkiä. Niin, ja sitten se oli pahinta. Oli just, puusta veistettyä. Niin, ja sitten paha oli just nimenomaan se, että joku oli silleen, että varmasti Julle se satutti niin kuin paljon, koska oli aina se, että onko se sun poika? Niin. Niin Julle on silleen, että en mä ole niin vanha. Tiedätkö, että on jatka. 5-vuotiaana olisi niin, siittänyt niin, jonkun. Niin, että olisi pitänyt olla tyyli joskus ala-asteen 3. luokalla viimeistään niin kuin touhuissa. Ja näin, mutta sitten sitä ei helpottanut yhtään se, että mun isän nimi on Juha-Pekka Kallio. Eli sitten, sama kuin Julle niin, Kallion, eli Juha-Pekka Kallion. Niin pysyttekö kärryillä vielä? Pysytään. Niin sitten heillä tapahtui varsinkin tällä tavalla niin puhelinluetteluaikaan. Nuorisollessa oli semmoinen kirja, missä oli itse asiassa kaikkien numeroit ja kotinumeroit ja yritysten numeroit. Ja sitten sieltä piti aina katsoa nimen perusteella, keille soittaa, kun ei ollut puhelinta, mihin niitä pystyi tallentamaan. Niin puhelinluetteluaikana tapahtui paljon tätä. Että joku katsoo, että Juha-Pekka Kallio soittaa Julle Kalliolle, joka on siis siihen aikaan jo radiossa töissä. Kun piti soittaa sun isälle. Jep, ja sitten niinku aloittaa sillä, että no ei, se on totta noin, se on Virtasessa köydellä tässä, terve toi. Viime pelissä niin vääntyi pikkasen hei polvi ton niinku ulospäin jotenkin. Mä en ihan varma, että olisiko siinä joku sivusidettä ja joku paska, että lunka laittoi mut niinku kuvauksia, mä kävin siellä, mä sain ne, mutta en mä oikein saa niistä mitään selvää. Pystyisi se kattoo jossain välistä, sitten niinku Julle on sillä, että pappat! Ei ole nyt se Juha-Pekka Kallio, ei ole fysioterapeutti Juha-Pekka Kallio. Kuka siellä on? Täällä on juontaja ja kuuluttaja Juha-Pekka Kallio. Aivan, joo, okei. No hei, sorry. Oletko se Juuso Kallio isä? En ole. Mutta eikö se ole Juha-Pekka Kallio? On. Onko se sitten se veli? En. No kai se siis naimisissa se Tuija Kallion kanssa? En ole. Koska se on se toinen Juha-Pekka Kallio. Ja sitten niinku myös se, että uskokaa tai älkää, niin sellaisiakin tilanteita siis tuli tämän nimeni kautta, jossa siis, kun se oli niin uskomatonta, että jotkut ei niinku hyväksynyt sitä,
että voi olla Julle ja Juuso Kallio Porissa molemmat paikallisradiossa, että molemmat tekee vielä niin kuin samaa duunia olematta toistensa niin kuin kanssa. Mitään sukua. Niin, aivan. Ja mä aina sanoin sillä tavalla, että Kallio ei ole mikään eksoottinen sukunimi. Niitä on ihan helvetisti. Suomessa ei ole mitenkään niin kuin ihmeellistä. Et se nyt vaan sattuu, että tietysti ihan hauska sattuma, että me ollaan samasta niin kuin paikallisradiossa duunissa. Mutta oli ihan mahtavia ne joku ihmiset, jotka niin kuin suuttu siitä. Sillä kun että sano sille veljelle terveisiä. Sitten mä sillä, että ei Julle ole mun veli. Ai joo, no isälles. Mä ei hän ole isäkään. No älä nyt viitti, johan se nyt, mitä sukua on sitten? Jotain sukua se on. Mä ei ole itse asiassa mitään, ei ole mitään sukua. Että on vaan sama sukunimi ja sama nimikirja, tai kirjaimella alkaa nimet. No onhan se nyt, miksi se täytyy tuommoista pelinpitoa? Että kyllähän se nyt on sulle jotain sukua. Ei oo. Sitten on, no aijaa. No älä sitten kerro mitään terveisiä. Mä se suutuiko se mulle nyt siitä? Joo, ja sitten kertoo, että vittu sillä on sillä nuorella jolla niin nousi kusi päähän. Saatana, joo, piti mua pilkkanaa tuolla Anttilan jonossa, saatana. Kaikki kattoja hävetti ja niin. Maksoi vahingossa väärin. Joo, mutta se on niinku, se on jännä, että jotenkin mä oon huomannut, että jollekin joskus meni ihan huuruun siitä, että kaiken jotain sukua sulle on. Ei olla. No ei oo, ja sitten se olisi mun syy sillä tavalla. Mä en saa meistä verisukulaisia, vaikka mä kuinka haluaisin. Mutta nyt hauskaa, että on myös sitten Varsinais-Suomessa nimikaima. Tietysti. Niin, mitä Osko olisi sanomassa? Tohon päälle. No onko se Pörrö päässä? Se on sun veli. Niin, sekin on vielä, että. Eikö te olette Vikin kanssa? Se on joku sun iso veli. Ei no missä se on? En tiedä. Ei ole 10 vuoteen tehty töitä enää yhdessä, niin en tiedä yhtään missä. Jaa! Niin, no sanoppa terveisiä, kun näet sen. Sanoppa sille, että mulla on sukulaisia Kemissä. Joo, kyllä. Sekin on aina ihan klassikko. Tämä on meidän isäntä silleen. Hän on varmaan viimeiset puoli vuotta, joka toinen kerta, kun ollaan soiteltu, niin kysynyt, että onko kysynyt Vedenpääviljeltä, että onko siellä sukua Kemissä? Mitä? En mä näe Vedenpääviljeä niin kuin mitenkään päivittäin. Niin, ehkä yhtä paljon näen kuin sinäkin, eli televisiosta, kun hän tekee juttuja uutisia. Joo, kun täällä on niitä Vedenpäitä, että onkohan se sen ja tämän Vedenpää, sitä ja tätä. Ja mutta en minä tiedä. Mutta tiedättekö vielä tätä pahentaa vielä? No. Tämä on niinku massiivi, niin kuin sanoin, tämä ei ole edes totta, että tämä kaikki tapahtuu. Tämä iso Juuso-keskustelu, kortit, kukat, joo, kakku hyvää päivää. Nimikaimasta juttu lehdessä, missä mainitaan myös minut. Niin. Ja tämän päälle vielä, niin mä oon ryöstänyt Särkilahden K-Marketin aseella uhaten perjantaina. No olen, tässä on poliisi kuvannut, julkaissut kuvaan tästä epäilystä, niin tuo on minä! No niin, tämä. Miksi mä oon ryöstänyt vielä Kuopiossa perjantaina K-Marketin? Mistä sä katsot? Onko se joku uutinen? On. Missä se uutinen on? Kaupparyöstö Kuopiossa. Ilta-Sanomista löytyy. Okei. Törkeä kaupparyöstö. Minkä takia mä oon? Miksi kuvaa tässä? Ei mulla näy tämmössä. No mä kiinnitän ton. Mitä? Laittaako joku linki? No siis kirjoita Googleen kaupparyöstö Kuopiossa. No mä yritin etsiä. Kaupparyöstö yhteen. Niin kaupparyöstö yhteen Kuopiossa ja sitten Ilta-Sanomat. No ota. Niin täällä on siis Jenny Mäkisen kirjoittama juttu aiheesta. Särkilahden K-Marketti ryöstettiin teräaseilla uhaten perjantaina. Miksi mä oon mennyt tekemään niin, että mä oon sen vielä ryöstänyt? Onko tää epäilyllä selvä tuntomerkki? Ei tässä on mitään kuvaa. Poliisi julkaisema kuvaa epäilystä ryöstäjästä. Miten sä nyt löydä sitä sieltä? En mä tämmöstä löydä. Pistä kylmäverinen kaupparyöstö. Kylmäverinen kaupparyöstö. Yhteen. Kaikki. Kylmäverinen kaupparyöstö. Kylmäverinen yhdyssanaa kaupparyöstö. Kaupparyöstö Kuopiossa. Se mitä hemmettiä. Sulla on tämmönen uusi punainen takki. Niin on. Ai jaa. Niin on. Kato. Sä oot kerennyt. Niin on. Joo. Jotenkin klapihommien yhteydessä niin painoin vielä Kuopion ryöstämään kaupan. No paljon tuli? Tuosta. Rahaa. No ei mitään. Tuolla salebussissa niin. Lähti kaikki tarpeellinen. Oot sä kerennyt. 12 lonkeroa. Oot sä kerennyt. No mutta tässä kerrotaan, että vihjeitä ilmeisesti otetaan edelleen vastaan, mutta täällä mä nyt oon. No niin, tulkaa hakemaan. Tulkaa hakemaan. Tien toiselta puolelta. Hei, itse asiassa nyt ennen kuin mennään vielä tästä aiheesta. Älä vaan sano, että sullakin on joku. Niin, mulla on yksi. Ei jumalauta! Jotakin mä sain väsähtyä itse paperille. No niin, täältä lähtee.
Täältä lähtee. Mä veikkaan, että nää syödään kyllä jo tuossa köpin vitseessä. No, se voi olla. Sitten me kerrotaan samat syystä. Ei sille voi mitään. Minkälainen harppuuna, aiheita oli muuten harppuuna, valas, hanhi, komeetta ja heinäsirkka. Kyllä. Näistä piti yhden biisin aikana tehdä vitsiä, niin minkälainen harppuuna menee nuoren pojan kyljestä sisään? Minkälainen, no? Harppuuma. Oho, okei. Okay. That's nasty. Tai kuulostaa sairauskohtaukselta. Oho, eikö se tukehtua? En mä saa. Kuinka monta erilaista R-ää sä osaat tehdä? Mitä? Kuinka monta erilaista R-ää sä osaat tehdä? R. Osaat tehdä tämmöisen. Se osaa sanoa sillä Risto. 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 No niin. Risto. Risto. Ihan mahtavaa, että me jätin ekan vitsin jälkeen tähän kiinni. No niin. No minkälainen oli suomenruotsalainen harppuuna? No. Harppyyne. Minkä takia valaan sanaa voi aina luottaa? No. Sen kanssa voi tehdä aina verivalaksen. Ai saakeli. Miten hanhi nauraa? No. Hanhi, hanha. Hanhi. Niin, kato. Hanhi. Totta muuta. Mikä on komeettan viereinen planeetta? No. Rumaatta. Se oli hyvä. Ei komeetta, vaan rumaatta. Joo. Mitä heinäsirkka tekee puskissa? No mitä? No heinäsirkkakkaa. Kiitos. Jatkoon. Jatkoon. Joo, no eipä nämäkään sen parempia ole. No. Anna nyt jotain. Kuka on terävä suomalainen leffahahmo? No. Harppuuno Turhapuro. No kato, ei aika hyvä haku. Okei. Ei olisi tullut mieleenkään. Mikä on Valaan lempi karaokebiisi? No. Oo Valas Palmas, Valas Palmas. Hei! Onko sama? On. Ai, miten te löysitte tollaseen sieltä? Mä tiiin. Ovalas Palmas, Ovalas Palmas, sun luoksesi lämpimään. No niin. Sitten viimeisenä. Mitä komeetta kysyi toisilta, kun ne meni sen ohi täysiä? No. Mihin te komeette? No. Ai saakeli, sehän oli ihan tuossa tarjottimella. Se oli siinä. No semmoset! No hyvä se no, oli. No ei, no kiitos. Oli ihan hyvä, oli hyvä. Kiitos. No niin. No niin. No niin, No niin, Oskari Swan. No mä otan nyt tosta, kun tosta tuli toi, no Valaiden suosittu lomakohdehan on. Oo, Valas Palmas. Joo, ja sitten siihen se sama biisi. Ja sitten toinen vielä Valas vitsi, niin mites Valas ui? No. Valasti. Ei! Mä luulin, että valaspäin. Ei! Joo, totta. Mä luulin, että kroolia. Pappiuintia. No mites harppuuna pestään sitten? No. No harppuuna. Puudataan. No niin, se oli se tietysti. Mikä on pilaantunut komeetta? No. Homeetta. Voi jumalauta. Mä luulen, että mun rumaatta oli jo surkia, mutta kyllä tuo oli vielä, no. Tuo oli vielä surkia. Viimeinen, eli paras. Hanhimaailman eräs tunnettu laulaja, joka lauloi sellaisessa kolmas hanhi sinne, niin. Niin mikäs sen solisti sitten? No mikäs? Se oli Pauli Ihmisniemi. Ei nyt jumalauta johonkin. Ei nyt johonkin töihin ole. Pauli Ihmisniemi. Niin se oli hanhimaa. No joo, mä ymmärsin aivan akuakka kamaa.
Pauli Ihmisniemi. Niin, ja se oli kolmas hanhi yhteydessä. Voi jumalauta. Kyllä toi... Solistin. Jotenkin se ei parane tosta, vaikka sitä kuinka kääntelee. Ei se parane, ei